mun kohdalle, että meillä oli tosi vaikea aika Amandan kanssa pari vuotta sitten ja hän oirehti tosi vahvasti niin kuin semmoista pahaa oloa. Ja me tiedostettiin se, että oli tapahtunut elämänmuutoksia, mä olin lähtenyt töihin ja miehellä oli alkanut opiskelu ja sitten oli paljon energiaa meni tämän pikkuveljen kanssa niin ja pienemmän tarpeet meni tavallaan hänen edelle. Niin hänellä alkoi olla selkeästi niin semmoinen pahan olo, niin jatkuva paha olo ja sitten semmoinen, että se johti semmoiseen negatiivisuuden kehään meidän. Ja mä rupesin pohtimaan sitä, että millä tavalla, mikä on semmoinen rakentava tapa ilmaista niitä negatiivisia tunteita. Niin kuin ensinnäkin, että miten minä ilmaisisin niitä oikealla tavalla ja sitten miten mä opetan lasta, miten se saa purettua ne pahat tunteensa. Me oltiin siinä pisteessä, että aamulla kun hän heräsi, niin se pärkkiminen alkoi niin saman tien. Että kun lapset on yleensä niin parhaimmillaan aamulla, niin hän tuli alas ja alkoi töniä esimerkiksi pikkuveliä ja sitten kaikesta ruuasta se riiteli. Ja se oli vaan niin kuin tosi vaikeaa. Kaikki oli niin vaikeaa. Ja sit mä todella niin kuin rukoilin, että Herra, mä tarvin apua, mä tarvin viisautta. Mä en tiedä, miten mä toimin hänen kanssa. Ja sitten mä jotenkin vaan niin kuin huomasin, että hei, viikkoa kahta aikaisemmin olin ehkä niin kuin työpaikan kierrätyspisteestä ottanut tämmöisen kirjan kuin Syliaika, jota on jo puoli vuosisataa vanha. Ja mutta aloin sitä lukea ja sitten mä olin sillä lailla, että tässä se varmaan on. Eli tämän nimi on Syliaika ja kertoo tämmöisestä metodista, joka lähti liikkeelle erityislasten hoidosta. Ja tästä sitten puhun. Tästä siis toinen termi tälle on toi kiinnipito. Eli tämä on vähän enemmän kuin joku haluaan. Eli tämän kehitti tämmöinen nainen, Martha Webb, USAssa. Ja hän hoiti silloin noita erityislapsia. Ja mä luen täältä pätkän täältä kirjan alussa, eli miten tämä on syntynyt. Eli kutsun perusmenetelmää kiinnipidoksi. Se ei ole vain uusi muunnelma viikonlopusta jossain kylpylässä tai 60-luvun humanistis-psykologisesta liikkeestä, eikä se ole vain syleitä. Se on erityinen järjestelmällinen menetelmä, joka syntyi ja kehittyi harjoitteluaikani tuloksena Albert Einsteinin korkeakoulussa. Siihen aikaan työskentelin vaikeasti häiriintyneen perheen kanssa, jossa äidin ja lapsen välinen suhde oli pitkään ollut todella huono. Sekä äiti että isoäiti olivat viettäneet pikkulapsena pitkiä aikoja tätien hoivassa. Aivan sattumalta äiti tuli maininneeksi, että häntä ei ollut koskaan lapsena pidetty sylissä, että oikeastaan hän ei ollut koskaan pystynyt pitämään sylissä tai hyväilemään omaa poikaansa, kun tämä oli vauva. Tämän seurauksena poika enimmäkseen kirkui ja itki ensimmäiset 8 kuukautta, ja sitten yhtäkkiä vetäytyi täydelliseen hiljaisuuteen. Jonkin aikaa tämän kertomuksen jälkeen äiti toi äitienpäivälahjan isoäitille. Isoäiti oli niin yllättynyt ja jännittynyt tästä odottamattomasta lahjasta, että hän otti tyttärestään kiinni ja syleillen häntä antoi kaikkien padottujen rakkauden ja kiintymyksen tunteidensa tulla esiin. Aikaisemmin hän ei ollut osannut niitä ilmaista. Äiti kertoi myöhemmin minulle, että tuona hetkenä hän olisi halunnut äitinsä päästävän hänet heti irti ja samanaikaisesti pitävän hänestä aina kiinni. Tämän yhden dramaattisen hetken jälkeen, jolloin äiti sai kaivatun yhteyden isoäitiin, äidin kyky vastata rakastavasti lapselleen lisääntyi. Muutaman päivän sisällä lapsen käytös parani huomattavasti. Hänestä tuli mukautuvampi ja hänen katsekontaktinsa sekä äidin ja muiden ihmisten kanssa parani.
Tämä oli merkki autististen lasten parantumisen alkamisesta. Tämän dramaattisen tapauksen jälkeen päätin tutkia asiaa ja pyytää hoidossani olevien lasten äitejä pitämään autistisia lapsiaan sylissä väkisin, jos olisi tarpeen. Lapset eivät halunneet, että heistä pidettiin kiinni. He tappelivat vastaan, potkivat, sylkivät ja purivat, kirkuivat ja itkivät. Ensimmäinen potilas, jonka kokeiltiin sylissäpitoa, oli 3,5-vuotias Matt. Hän huusi toista tuntia, mutta rauhoittui lopulta. Hän ei ollut koskaan aikaisemmin ollut todella rauhallinen. Hoidossa äiti käytti sylissäpitoa pojan kanssa 6 viikon ajan joka päivä ja joka kerta hänen poikansa kävi läpi seuraavan sarjan. Tappelua ja vastustamista, mitä seurasi rauhoittuminen ja yhteydenotto, eli sitten eräänä päivänä tämä lapsi, joka ei ollut koskaan sanonut yhtään ainoata sanaa, katsoi hoitoistunnon aikana äitiään silmiin ja sanoi, kiitos kun pidit minua. Äiti, mä teen vaan hölynpölyä. Tietysti tunsin olevani oikeilla jäljellä. Ajattelin, että lasten kehityshäiriöt voisivat johtua äidin ja lapsen liittymisessä tai liittymisprosessissa tapahtuvista katkoksista tai häiriöistä. Eli liittymissuhteen ongelmista. Ajattelin, että järjestelmä ja pitkäaikainen sylissäpito voisi korjata tämän suhteen. Sattumalta kaikki 3 tällä menetelmällä hoitamaani potilasta reagoivat myönteisesti saman vuoden aikana. Aikanaan pikku Mätistä kehittyi normaali teini-ikäinen, jolla on lupaava tulevaisuuden näkyvä pilapiirtejänä ja näytelmäkirjailijana. Ja sitten hän puhuu lisää tuosta nimenomaan autististen lasten äiti-lapsisuhteesta, koska ja kuinka torjutuiksi nämä äidit tulee, koska se on niin vaikea se kontakti pitää yllä näihin lapsiin. Mutta tässä oli tämä johdanto ja niin kuin, hyvä jatkumo tavallaan siitä kiinnityssuhteesta. Elikkä tässä tavoitteena on se, että tällä luodaan vahva side äidin ja lapsen välille. Ja että lapsella on paikka, jossa se voi turvallisesti ilmaista niitä vihan tunteita myös ja negatiivisia tunteita sekä fyysisesti, koska lapsethan reagoi niin kuin tunteisiin hyvin kokonaisvaltaisesti ja sitten myös sanottaa niitä. Ja se mitä hän kirjoittaa on muun muassa se, että hän on ollut yllättynyt, miten kun tätä on alettu soveltaa niin normilapsiin, niin kuinka pienetkin lapset pystyy sanottamaan niitä tunteita niin kuin yllättävän tarkasti. Ja sitten tällä metodilla on hyvä käsitellä ongelmia ja sitten myöskin ennaltaehkäistä niitä, koska luodaan sellainen avoin suhde lapsen ja äidin välillä, jossa vallitsee luottamus. Ja tavoitteena on lähtökohtaisesti siis terve kiintymyssuhde. Eli lapsen tarpeet täytetään, niin hänestä tulee onnellinen ja joka kykenee luomaan niitä molemminpuolisesti tyydyttäviä suhteita itsessä. Ja sitten tässä oli myös esimerkki siitä, että miten tämän metodin kautta, niin jos oma äitimalli on jäänyt puutteelliseksi, sitä sylissäpitoa ja suhdetta niin on sillä tavalla muodostunut, niin tätä kautta sitä on hyvä lähteä harjoittelemaan. Täällä oli muitakin esimerkkejä tässä kirjassa, tosi mielenkiintoisia just tämmöisiä, että jos ei ole omaa mallia ollut, niin siitä miten muodostetaan sitä syvää suhdetta, niin ja miten tämä on parantanut sitä suhdetta. Elikkä tämä on tämä asetelma, eli lapsi istuu vanhemman sylissä ja just sillä tavalla, että se olisi se kyynärän mittainen suunnilleen se kasvojen etäisyys. Eli tavoitteena on myöskin sen katsekontakti. Eli lapsi ei istu niin kuin tässä sylissä vaikka selkäpäin äitiin, vaan kasvot kohti äidin kasvoja ja sitten kädet siellä käsivarsien alla. Eli sitten äiti voi ottaa semmoisen otteen, että lapsi, jos se alkaa purra potkia,
syödä, niin sitten pystyy sitä pitämään kiinni sillä, että se ei satuta. Ja siinä asennossa vanhempi sitten alkaa puhua niistä tunteista ja niistä ongelmista ja alkaa sanottaa niitä lapselle. Ja siinä käsitellään sitä pahaa oloa ja tavallaan otetaan puheeksi, että vaikka että mä näen susta, että sulla tuntuu nyt tosi pahalta tai sä oot surullinen tai jotakin. Mutta mun mielestä myöskin on tärkeää se, että puhutaan sille lapselle rakkaudesta ja siitä, että vaikka susta tuntuu pahalta, niin mä välitän. Tai vaikka musta tuntuu pahalta, niin mä en silti anna sua pois. Elikkä se ote tavallaan viestii sille lapselle, ja mä myöskin olen niin sanottanut sitä lapselle, että mä rakastan sua näin paljon, että mä en ikinä antaisi sua pois, ja se konkretisoi sille lapselle sitä. Elikkä siinä voi tavallaan turvallisesti käsitellä niitä negatiivisia tunteita. Ja taustalla on kiintymyssuhde, eli terve vuorovaikutus, jossa lapsen tarpeet täyttyy. Ja myöskin niin kuin muistaa ne emotionaaliset tarpeet, mitä lapsella on, ei vaan fyysisiä. Ja sitten kosketuksen tärkeydestä. Me puhuttiin viime kerralla myöskin siitä. Ja miten se jo keskosilla vaikuttaa niiden kehitykseen, kosketellaanko niitä vai ei. Ja kuinka siis se voi olla kriittisessä tilanteessa niin kuin elintärkeä. Ja sitten lähtökohtaisesti halaus tunnetaan, eli kun vauvaa kosketaan, niin se aiheuttaa valtavasti niin aivoissa toimintaa ja aktiviteettia, mutta sitten kun kokonainen halaus, niin kuinka paljon se saa sitä aikaan ja muodostaa niitä hermoja, se kehittää niitä aivoja. Ja sitten se vaan lapsi rekisteröi, että tämä tuntuu hyvältä. Ja sitten se muuttuu pikkuhiljaa niin kuin yhteyden välineeksi. Tai sanotaanko, että lapsella on jo lähtökohtaisesti syntyessään niin kuin se valmiina, että se on se turva. Ja kun mietitään, että ihmisellä isoin elin on iho, niin sillä on iso merkitys tällä kosketuksella ja läheisyydellä. Ja sitten hän kirjoitti sitä, että vauvoilla, jos ne jätetään vaille sitä turvaa, niin jätetään yksin, niin niissä alkaa näkyä niitä vetäytymisen merkkejä tunnimittaisessa aivossa. Eli turvattoman kiintymyssuhteen merkkiä. Eli lapsi ei otakaan enää kontaktia, se katsekontakti esimerkiksi kärsii. Eli se lapsen toiminta muuttuu. Elikkä siinä asennossa, niin kuin mä sanoin, niin se viestii sitä, että mä en hylkää sua, mä en jätä sua ja mä kestän ne sun negatiiviset tunteet. Ja musta tuntui siltä, kun mä aloitin tän, että sieltä tuli tosi paljon, ja, niin koska lapsi ei pysty niin sanottaa sillä tavalla kaikkea, mitä on tapahtunut ja mitä siellä on kasaantunut ja muistaako se edes kaikkea. Mutta musta tuntui vaan, että sieltä tuli semmoinen ryöppy semmoista pahaa oloa. Ja se jotenkin, että vaikka se lapsi ei pystyisi sitä sanottaan, niin se, että sä tunnet sen siinä sun iholla, sen pahan olon ja miten se tulee pois. Mutta sitten myöskin se, että mä itse saan siinä kertoa sille lapselle, mistä mulla on tullut paha mieli tai mistä mä oon surullinen, niin se on ollut myös
jotenkin semmoinen, että sitä helposti pelkää, että kuormittaa lasta. Mutta sitten kun se tulee, se on joka tapauksessa, kun sä et pysty tavallaan lapselle feikkaamaan sitä, että sä oot iloinen ja tyytyväinen, koska lapsi tosi herkästi huomaa sen, niin se kertoo siitä, että se ei pidemmän päälle niin kanna sitä suhdetta, että äitikään piilottaa niitä turhaumia. Mutta sitten kun se on siinä syliotteessa se lapsi ja sä kerrot niitä, niin se samalla viestii sille lapselle, että vaikka mulla on tämmöinen tunne, niin se ei silti riko tätä yhteyttä. Eli musta tuntuu, että se mitä mä oon ainakin havainnut meidän suhteessa, että se lapsi pystyy ohittamaan tosi paljon sitä, että jos mä oon ääreä tai semmoinen. Ja mä myöskin olen, niin kuin tuossa sanotaan, että äidistä tulee sensitiivisempi, niin musta tuntuu, että mä myös olen oppinut sitä, että mä sanotaan, että vaikka mä olin ääreä, niin muistathan sä, että mä aina rakastan sua. Ja sitten mä myöskin sanotaan sitä, mistä se johtuu, vaikka että ei se ollut nyt susta, vaan mä olin stressaantunut tästä, kun joku muu asia oli nyt siinä, mulla on mielen päällä. Eli havainnoin myöskin sitä suhteen katkeamista paljon herkemmin allekirjoitan ton. Ja sitä kautta, kun se lapsi saa purettua ne pahat tunteet, ja niin kuin mä laitan tuollaisen kuvan tuolta, että se lapsi tavallaan tulee esiin, että sen ei tarvitse koko ajan padota ja piilottaa niitä tunteita, vaan kun se saa sanottaa ja purkaa ne siinä sylissä, niin se tulee tavallaan esiin se todellinen lapsi sieltä. Tämä Martta kuvasi lasta, että lapsesta tulee tyytyväisempi, vastaanottavaisempi, itsenäisempi, hellempi, luottavaisempi, luotettavampi, rakastavampi, eteenpäin pyrkivämpi. Ja sitten sisarussuhteet paranee, kun lapsen tunnetarpeet on täytetty. Ja tämä oli kyllä ihan semmoinen, että Amanda ainakin oli ihan niiden sessioiden jälkeen ihan eri lapsi. Ja kun se oli toista ollut tönimässä ja viemässä leluja, niin se muuttui aivan päinvastaiseksi, että ihana pikkuveli, tuon sulle lelun. Ja se oli aivan eri. Missä mun aamupuuro on? Joo. Se oli aivan kuin eri lapsi. Joo. Tässä on 3 vaihetta. Ja ensimmäinen vaihe on toi kohtaaminen. Ja tässä on tärkeää se, että olisi poistettu häiriötekijä. Eli vessahätä ja nälkä ja kaikki mitä se lapsi alkaa, kun se purkautuu, niin se alkaa sanottaa kaikenlaisia tarpeita. Niin se, että sä tiedät, että sillä ei ole oikeasti vessahätä, eikä sillä ole oikeasti nälkä, niin se helpottaa asiaa. Ja sitten se, että varaa rauhallisen paikan, missä mahdollisuuksien mukaan 2 sen lapsen kanssa saa olla. Ja siihen pitää varata tarpeeksi aikaa. Eli ainakin tunti. Ja erityisesti ensimmäisiin kertoihin, niin jos siellä on paljon tavallaan kasautunut ja purettavaa, niin siinä voi mennä tosi pitkä aika. Mulla oli silloin joustava työaika, niin se helpotti mua, että mä pystyin niinku aamusta, kun mä näin, että se ärkiminen alkoi, niin ottaa sen lapsen syliin ja sitten kaikessa rauhassa niin keskittyä siihen, että niin kauan kun sieltä tulee sitä purkautumista, niin mä oon siinä. Ja sitten toi vastakkainasettuminen on mun mielestä paras silloin, kun on oikeasti siis että sieltä tulee sellaista aggressioakin ja potkimista ja lyömistä. Että sitten jos ei ole niin paljon ehkä kasautunut tai myöhemmässä vaiheessa, niin sitten voi olla tuo vauva-asentakin niin kuin tässä käsikarvella, mutta sillä ei siinä se katsekontakti mahdollistuu. Ja sitten toi alku niin voi alkaa lohdutuksen tai läheisyyden tuokiona tai sitten kiukkukohtauksen takia, että meillä ehkä menisi tänne loppupäähän. Eli se härkkiminen alkoi, niin sitten mä näen, että nyt on aika ottaa se lapsi syliin. Ja kun
tuommoinen kiukukohtaus tulee, niin me ehkä monesti helposti kiinnitetään huomiota siihen, että se lapsi toimii jotenkin väärin ja on jotenkin ikään kuin tuhma. Ja sitten aletaan niin kuin rangaista sitä lasta tai laittaa jäähylle tai jotain, eikä huomioidakaan, että siellä on oikeasti se paha olo siellä taustalla ja se ei auta mitään, että se laittaa jäähylle tai rankaisee, että se vaan oppii piilottaa sitten niitä tunteita niin kauaksi aikaa, kun se pystyy, että se ei ole mikään niin kuin ratkaisu. Ja sitten siinä kohtaamisessa virittäydytään niihin tunteisiin ja sitten äiti voi alkaa sitten sanottaa sitä tilannetta tai tunteita ja kysyä lapselta esimerkiksi johdattelevia kysymyksiä, jos ei niin kuin, ole tietoa mahdollisesti siitä, että mistä ne tulee. Ja esimerkiksi niin mun tilanteesta, että sua varmaan harmittaa, että äiti lähtee töihin ja äiti ei olekaan täällä enää ja sua varmaan harmittaa se, kun pikkuveljeen menee niin paljon meidän huomiota ja me ei aina ehditä vastata sulle tai katsoa sun asioita. Ja siinä on se turvallinen paikka sitten lapsen antaa sen vihan tulla. Ja se on hyvä niin kuin sanottaa myöskin sitä, että se on okei. Ja että sulla on paljon vihaa siellä, sulla on kiukkua, niin me odotetaan, että se kiukku tulee pois. Tämän kohtaamisvaiheen jälkeen tulee tämä vastustus tosi nopeasti, koska ne tunteet tulee sieltä lapsesta niin kuin ylös, kun jos ei se tilanne ole ollut jo päällä, niin ainakin se, että siitä aletaan puhua, niin lapsi alkaa reagoida ja just sillain tosi kokonaisvaltaisesti, että voi tulla just sylkemistä ja potkimista ja kirkumista ja lyömistä ja puremista ja sitten myöskin sanallisesti, kun lapsi oppii sanottaa, niin se saattaa sanottaa tosi niin kuin, mä en rakasta sua, mä tykkään isistä, mä en tykkää susta. Se voi olla tosi satuttava, eli lapsi yrittää niin kuin kaikin tavoin tyhjentää sen vihan niin kuin siihen äitiin. Ja siinä saattaa olla vähän rauhallisempia hetkiä, ja kun se analysoi sitä ja sitten taas voidaan palata siihen purkautumiseen. Ja se on hyvä, jos se äiti on siinä mallina, niin kuin mä sanoin. Miten niistä tunteista voidaan puhua. Ja tässä on tosi tärkeää, että se vaihe viedään loppuun asti. Ja se voi olla oikeasti tosi pelottavaa. Mua ainakin pelotti ne kohtaukset, koska ne oli niin rajuja ja sitten siinä tulee helposti niinku syyllisyyden tunteet ja kaikki. Ja sitten kun se kirkui niin kovasti, niin sitten mies tuli kattoon, että mikä on hätänä ja lapsi huutaa kurkku suorana niin kuin sitä tapettaisiin, että paapa. Että kyllä hän oli järkyttynyt, mutta sitten hän kyllä vakuutui tosi nopeasti, kun hän näki, että kuinka vapautunut ja iloinen se lapsi oli sen jälkeen. Ja tästä voi tosiaan mennä se tunti. Ja meillä se oli semmoista, että me oltiin aivan hiestämärkkiä, se oli ihan niin kuin enemmän painimista keskenään. Niin kuin. Joo. Mutta se on tosi tärkeää, että se lapsi saa sen kokemuksen, että se saa kaiken antaa tulla. Että se äiti ei pelästy, anna periksi, hylkää. Että se viedään loppuun asti. Ja sitten sitä seuraa syvä yhteys. Ja sen jälkeen, kun se lapsi on saanut purettua kaiken sen negatiivisen, niin yhtäkkiä sieltä alkaa tulla positiivista. Äiti, sä oot niin ihana, sä oot niin kaunis ja niin edelleen. Ja myöskin voi olla ihan verbaalista, eli halleja pusuja ja semmoista silittämistä. Ja se on semmoinen hetki, että mistä kummallakaan ei kiire lähtee.
sen niin kuin tuntee, että se lapsi on ihan rentoutunut ja levossa ja se ihan niin kuin imee sitä rakkautta. Että sillä on ihan niin kuin tullut tilaa vastaanottaa sitä rakkautta. Joissain tapauksissa voi olla, että se rentoutuminen on osittaista ja palataan sinne vastustusvaiheeseen, kun vielä nouseekin jotain uusia tunteita, mitä ei ole saatu purettua. Ja joissain tapauksissa tuossa kirjassa oli, että jos ei ole ollut mahdollisuutta viedä sitä loppuun asti vastustusvaihetta, niin se lapsi saattaa lähteä omiin leikkeihinsä vaikka ja olla tyytyväinen. Tyytyväisen oloinen hän pääsee tästä vähän niin kuin eroon tästä tilanteesta. Mutta se voi olla merkki siitä, että se ei ole saanut purettua ihan kaikkea. Mutta se mitä noi äidit antoi ymmärtää oli se, että vaikka aika loppuisi kesken tai jotain tulisi, niin semmoista mikä sen keskeyttäisi tai tuntuisi, että kaikki ei ole saatu purettua, mutta silti ne on ollut positiivisia ne kokemukset. Aina parempi, jos saa kaikki. No, myöhemmin sitten nämä muokkautuu sen mukaan, kun se tuntuu toimivalta. Ja esimerkiksi meillä niin, nämä varsinaiset sessiot kesti sen tietyn aikaa, mutta meillä ei ole enää päivittäin tämmöisiä kohtaamisia, mutta mä tiedostan sen, että sillä lapsella on tarve tulla kohdatuksi ja myöskin kiinnitän enemmän huomiota siihen, että ne sais sitä kosketusta ja syliä. Ja varsinkin silloin, jos tulee joku vaikea hetki, niin se voi oikeasti ratkaista koko ongelmatilanteen sen, että lapsen ottaa syliin ja osoittaa sille myötätuntoa ja että se saa purkaa ja sanottaa sitä tilannetta. Se on oikeasti tosi, ja esimerkiksi meillä oli just muutama päivä sitten semmoinen tilanne, että Amanda jostakin loukkaantui tai pahoitti mieleensä ja se meni ensin vessaan ja huusi, että ei saa tulla ja piti ovea kiinni, mutta hän ei laittanut sitä lukkoon. Hän piti vaan sitä kiinni, että ei saa tulla, että se oli siellä. Ja sitten jostain kohtaa hän tuli sieltä, menikö mä katsoa sitä, niin sitten se juoksi toiseen huoneeseen ja meni sinne nurkkaan käpertyi ja huusi, että ei saa tulla ja älä tule. Ja sitten kun mä menin sinne, niin se ehti vaan sanoa, että älä, kun mä koppasin sen syliin ja se oli kädentotossa, se alkoi hallata mua heti. Ja se osasi ottaa sen otteenkin ja niin kuin takertoa niin kuin apinavauva. Ja sitten me alettiin puhua siitä, mistä oli tullut paha mieli ja hän kertoi oman puolensa ja mä sanoin, että mikä oli mun puoli siitä asiasta ja mitä tarkoitin ja että oli tavallaan sellainen väärinymmärrys tai sellainen, että kun hän tosi herkästi ottaa niin sellaiset epäonnistumiset, että ne on vain loppu, niin se saatiin sitten nopeasti purettua. Mutta se, että se on lapsessa niin kuin se tarve siihen kohtaamiseen ja niin kuin, mä aloin miettiä tätä kautta myöskin sitä, että enhän mä ole niin kuin aikuisena kauheasti erilainen. Että silloin kun me tullaan yhteen perheenjäseninä, niin jos mulla on jotain niin kuin mielen päällä, jotain kaunaa tai semmoista katkeruutta, niin mä tiedän, että mä kaipaan sitä myötätuntoa, hallia ja lohdutusta, mutta se reaktio, se automaattinen reaktio on, että mene pois. Niin, Tämä on hyvä niin kuin miettiä omalta kannalta myöskin, että miten itse toimii tämmöisissä tilanteissa, että kuinka rakentavasti hakee sitä yhteyttä, kun on loukkaantunut. Joo. Mutta tosiaan niin lapset on usein sanottanut myös sitä, että kiitos kun kestit mun tunteet. Tavallaan ei ehkä noilla sanoilla, mutta ne on kuitenkin ilmaissut sitä. Että kiitollisuutta siitä, että äiti on kestänyt. Sitten tässä puhutaan siitä, että miten toi viretila vaikuttaa havaintoihin ja tunteisiin ja miten ne on yhteydessä toisiinsa. Ja Ulla on tätä joskus puhunut, että kuinka suututaan mun, että mä saan siivottua. Joo. Mutta esimerkiksi oli tämmöinen tutkimus, että
seurattiin kissan aivotoimintaa, kun laitettiin metronomi tikittämään. Ja sitten siihen laitettiin hiiri siihen metronomin viereen. Ja sitten huomattiin, että ne aivot ei enää siinä vaiheessa rekisteröinyt sitä metronomin tikitystä, kun se piiri oli siinä. Se niin kuin aivotoiminta meni kokonaan siihen, miten se hiiri saadaan kiinni. Niin, tavallaan samaa, että jos lapsella on sellainen viretila, että se joutuu koko ajan niin kuin hankkimaan niitä selviytymiskeinoja ja sillä on se stressitila päällä, mihin ei vaikka aikuinen vastaa, niin miten se vaikuttaa niihin havaintoihin, mitä se lapsi tekee. Ja että helposti sitten, kun nämä viretilat voi olla niin positiivisia tai negatiivisia, niin helposti sitten lapsi sulkee itsensä niin kuin niiltä positiivisilta signaaleilta myös, koska sillä on niin korkea se stressitila ja niin kuin myöskin sellainen välttely, että se välttää niiden positiivisten havaintojen välittymistä. Ja sitten tässä oli vielä, että noita kädellisiä, kun on tutkittu, niin on nähty, että niillä vuorottelee sillä jälkikasvulla se, että ollaan niinku siellä vanhemman sylissä ja sitten otetaan etäisyyttä ja tutkitaan maailmaa. Taas palataan sinne syliin. Ja että siihen leikki- ja tutkimiskäyttäytymiseen liittyy tuo noradrenaliini ja sitten taas siihen lähelläoloon liittyy opioidit, nämä sisäsyntyiset opioidit, jotka syntyy siinä kosketuksessa. Ja se vaikuttaa eroahdistusta vähentävästi. Ja tästä lisää, mutta se on tärkeää se, että kun se lapsi tulee hakemaan sitä läheisyyttä ja kontaktia, niin että sille ollaan avoimia eikä ohiteta sitä. Sitten, viimeksi me puhuttiin tästä äitisuhteesta ja miten se hormonitoiminta valmistaa siihen hoivaamiseen. Ja Rotilla oli tehty sellainen tutkimus, että joku aikuinen rotta, niin se oli välttänyt niitä poikasia, mutta sitten kun siihen oli ruiskutettu just siellä just synnyttäneen rottaäidin hormoneja, niin sitten se oli alkanut hoivata niitä poikasia. Ja että kuinka tärkeää se on se ensikontakti myöskin sen syntyvän vauvan kanssa. Että se, esimerkiksi kun se oli keskosia hoitanut, niin se sanoi, että liian suuri osuus niistä vauvoista, joita on hoidettu keskoskaapissa, palaa takaisin sairaalaan väkivallan seurauksena. Eli se hoiva ei olekaan aktivoitunut ja tullut sitä sidettä. Ja lapsi tunnistaa äitinsä äänen ja hajun jo heti syntyessä ja sitten kasvojen tunnistus tuli siellä 4-6 viikon iässä. Ja sitten tässä sanottiin, että ero heikentää kiintymyssuhdetta molemminpuolisesti ja siitähän me ollaan puhuttu, miten se vaikuttaa lapseen, että ei ole sitä äitiä lähellä. Mutta sitten hän puhui myös siitä, että se ero vaikuttaa myöskin äitiin, että se äiti alkaa torjua sitä ajatusta, että kuinka tärkeä se on lapselle, koska se äiti alkaa suojella itteensä. Vähän tavallaan sama kuin jos on joku keskosvauva, josta ei tiedä, että selviytyykö se vai ei, niin siihen ei uskalla välttämättä alkaa luoda sitä sidettä, koska se menetys tuntuu pahemmalta, että se äiti suojelee itteensä. Niin se puhutaan tämmöisestä irtautumisesta, että äiti irtautuu lapsesta ja ajattelee, että yhtä hyvä se hoitaja on siellä tai muuta vastaavaa. Ja että se vaikuttaa heti suoraan siihen äiti-lapsi-suhteeseen ja siihen herkkyyteen, millä se äiti vastaa niihin lapsen tarpeisiin. Ja että tämä kiinnipito on vastaus tähän, että sitä irtautumista ei tarvitse tapahtua, vaan siinä sylissä tavallaan lapsi lataa itseensä myöskin siihen eroon ja se äiti pystyy sanottamaan sitä eroa
lapsi saa purkautua ja sen seurauksena näistä lapsista, jotka on ollut takertuvia, niin niistä on tullut avoimempia ja rohkeampia ja se on selkeästi vaikuttanut siihen, että se eroahdistus on niin kuin vähennyt. Ja sitten mä kaivelin vielä Raamatusta, että mitä Raamattu sanoo tästä äidin roolista, niin mä löysin tommoset, että äiti on elämän turvaaja, eli Eeva oli jo vielä, Eevan nimi tuli sieltä samasta elämä. Ja sitten hoivaaja ja suojelija, niin äiti lohduttaa lastansa, niin minä lohdutan teitä. Ja tää on taas yksi semmoinen teema, mitä mä oon pohtinut viime aikoina tosi paljon, että miten tämä lohdutus on oikeasti niin voimallinen väline, että se oikeasti, vaikka olisi isoja tavallaan suruja tai menetyksiä tai loukkaantumista, niin miten se, että on yksi ihminen, joka osoittaa myötätuntoa ja lohduttaa, niin miten se, mikä voima siinä on voittaa näitä vastoinkäymisiä. Ja se, että lapsesta tulee sitten semmoinen, että se pystyy niinku avoimemmin reflektoimaan, pohtimaan niitä omia tunteita ja ajatuksia ja omia kiinnostuksen kohteita ja niin edelleen. No sitten isä. Tässä sanottiin tärkeintä, mitä isä voi tehdä lasten hyväksi, on rakastaa lasten äitiä. Että isällä on ihan mieletön tavallaan voimauttava vaikutus äitiin, että se tukee sitä äitiyttä ja antaa sitä vahvistusta sille äityydelle. Ja sitten isän tuella on myöskin suora korrelaatio niihin, mitä tuloksia tällä kiinnitysterapialla, kun ei löytänyt mitään muuta tekijää, mikä vaikuttaisi siihen, kuinka hyviä niistä tuloksista tulee, kun hoidetaan näitä autistisia. Ne ei ole hirveästi tehnyt tutkimusta normilasten kohdalla, ainakaan tähän mennessä, kun tämä kirja julkaistiin. Mutta tämä oli niinku selkeä, että kuinka vahvasti isä on mukana siinä. Eli isän rooli oli paitsi ehkä pitää joskus sylissä, mutta se oli siis ensisijaisesti äidin tehtävä ja suora jatkumo siitä hoivasta, mitä vastasyntyneelle annetaan ja niin edelleen. Mutta sitten se, että isä myöskin alkoi pitää äitiä sylissä ja antaa sitä vahvistusta. Ja musta tuntui, että se oli mulle myöskin tosi tärkeää, että mies oli siinä mukana niin kuin iloitsemassa niistä tuloksista ja sanomassa, että mä en olisi pystynyt tuohon ja niin edelleen. Että tosi tärkeä. Sitten sopeutuja pystyviä lasten taustalta löytyy hyvän tahtoinen, kiinnostunut myötä elävä, epäautoritaarinen ja huolehtiva isä. Ja sitten isän auktoriteetti suojelee lasta hänen impulsseilta, eli isä on tavallaan semmoinen tietyllä lailla rajojen asettaja omalta osaltaan ja sitten myöskin toi, että ilmeisesti isän rooli on merkittävä tuossa sukupuoli-identiteetin kehityksessä, eli roolimalli pojalle, mutta sitten myöskin tyttö etsii ikään kuin automaattisesti yleensä sitä isältä, siitä kumppanista. Eli vaikka se isäsuhde olisi ollut huono tai se isä olisi ollut jollakin tavalla huono puoliso, niin se on se tavallaan rakkaus, mitä se tyttö on oppinut niin pitämään rakkautena. Eli lapset automaattisesti pitää rakkautena sitä, miten vanhemmat käyttäytyy. Ja isä on niinku se, jo vauva kokee sen konkreettisesti, kun isä nostaa, että tässä on vahvemmat käsivarret kuin mitä äiti nostaa. Ja se, että kumman isä on vahvempi ja niin edelleen, se luo sitä turvaa. Mä haluan lukea, mä oon kirjoittanut Amandalle tämmöistä päiväkirjaa. Kirjoitin tavallaan. Niin, täällä on tämmöinen tarina. Hän oli just eräänä päivänä olimme leikkipuistossa.
näit siellä erään isän potkivan palloa mahdollisimman korkealle kohti taivasta. Pyysit, että tekisin samoin. Vastasin, että paapa osaa varmasti paremmin, pyydä häntä. No, sitten kävimme viime viikolla mummolassa. Selitit siellä mummille, kuinka korkealle isä osaa potkaista pallon kohti taivasta. Niin korkealle, että kerran kun se potkasi taivaaseen niin, että se pallo lensi Jeesusta naamaan. Osaat ainakin arabialaisittain liioitella. Joo. Ja mä ajattelin, että mä luen täältä vielä pari pätkää, mitä mä oon kirjoittanut tästä sylijutusta. Pääasiasta ja erityisesti alkuaikoina olet ollut ylpeä Aarosta. Olet myös hyvin suojeleva. Vahditettiin pikkuveliä yksin hissiin tai muuta sellaista, kuten sulle kävi, kun olit juuri jopa 3. Asiat ovat kuitenkin kasantuneet sitä, että olet alkanut oirehtimaan erityisesti viime aikoina. Vanhempien stressi, opiskelut, työ varmasti heijastuvat myös käytöksessäsi. Olet alkanut hakea huomiota negatiiviselta. Mikään ei käy sinulle, erityisesti ruoka. Tönit pikkuveliä, erityisesti jos huomaa, että me näemme sen. Ajauduimme kanssasi negatiivisuuden kehään ja aloimme puhua hermostuneesti. Pelkäsimme menettävämme toinen toisemme, mukaan lukien sinut. Rukoilin. Juurikin samaan aikaan löysin työpaikalta kirjaan. Siinä kerrotaan, kuinka lapsi voi purkaa kielteiset ja miksei myös myönteiset tunteet sylissä. Ekoina päivinä, kun aloitimme tällä viikolla tilanteessa, joissa huomasin, että sinulla on paha olla ja tarvitse toimia vastoin sääntöjä ja odotuksia, olen ottanut sinut syliin. Olet potkinut, lyönyt, purrut, hakannut päätäsi minuun ja olemme olleet otteluiden jälkeen molemmat viettämään. Aivan kuten kirjassa on esitetty, teet kaikkesi myös sanallisesti päästäksesi pois. Huudan. Äiti, minulla on jano. Mun sattuu. Äiti, mulla tulee oksennus. Äiti, mä tarvitsen vettä. Anna mulle vettä tai mä kuolen. Mun tarvii mennä pyytämään pikkuveljeltä anteeksi. Tarvin lelun. Mulla tulee pissi. Äiti, laula mulle. Äiti, keinuta kovasti. Silitä mua. Ja niin edelleen. Vaavalta avun huutamisen lisäksi. Isä yrittikin ensimmäisellä kerralla tulla apuun. Lopulta olet vastaanottavainen ja silmin nähden yhteistyökykyisempi. Olet aivan tyytyväisenä syönyt puhdasi ja ollut ystävällisempi meille kaikille, mukaan lukien pikkuvet. Kanssasi ei ole enää pelottavaa. Olen pelännyt kanssasi enemmän itseäni ja omia reaktioitani sekä avuttomuuttani. Nyt minulla on luottavaisempi olo. Herra on kanssamme ja meillä molemmilla on syliaika paikka, jossa voi purkaa tunteita ja ajatuksia toisillemme. On tärkeää, että saat purkaa kaikki tunteesi, joita on patoutunut ja jo pidemmältä ajalta. Saat myös rajoja, joiden sisällä ei tarvitse olla niin eksyksessä kuin yrittäessäsi pyörittää meitä kaikkia omien ajatustesi mukaan. Saat luottamusta, että päätämme kannamme vastuuta. Ja sitten myöskin se, että miten sieltä on alkanut tulla näissä hetkissä, on alkanut tulla sitä pahaa oloa. Niin että yhdenkin kerran Amanda alkoi puhua tapahtumasta, joka tapahtui kuukausia aikaisemmin leikkipuistossa, missä hän varmaan koki, että hän ei saanut tarpeeksi sitä myötätuntoa, että siinä jäi joku kalman hänelle. Ja sitten hän on puhunut myöskin painajaisista tai pahoista unista, mitä hänellä on ollut, tai hyvistäkin unista. Mutta sitä on alkanut tulla sitä informaatiota sieltä lapselta, ja niin tuossa oli se kuva siitä, että lapsi tulee ihan niin paketista ulos. Niin mulla on ihan tämmöinen kokemus tästä. Joo. No, tommosia juttuja on sitten oppinut. Tää on viimeinen nyt. Mutta se justiinsa, että miten hyvin samalla tavalla tavallaan itsekin aikuisena niin reagoi ja käyttäytyy. Että hyökkää kaiken täytyy